laskua, voit seurata TikTokissa tai tilata kanavan YouTubessa. Elmä jätkä taas Pohjanmaalta ratissa. Hyvää keskiviikkoa kaikille. Se olisi taas Kauholle kelakyytinen lähtö. Komia on keli taas. Mukavaa ilmaa ollut koko viikon. No joo, se on keskiviikko. Tässä voisi laittaa vähän musiikkiakin täältä soimaan. Musiikkia vähän Spotifysta. Nyt otetaanpas täältä jotakin mukavaa biisiä. Still Gouti, tää on Volbeat, tää on hyvä musa. Se on keskiviikko, joo, pikku lauantai taas. Jos vähän live-aikaa vois tänään tossa iltapäivässä tehdä pientä liveä. On jännä ääni tällä laulajalla, hieno ääni. Se on tosiaan jopiosti 1032 tilaajaa nyt jo. Ja tosiaan laittakaa vaan kommenttia kylmästi, että minkälaisia videoita te haluaisitte, että mä tekisin. Niin. Ei mene liian yksitoikkoiseksi nää videot. Tässä on nyt kuitenkin joka päivä melkein näitä samantyylisiä kyytejä, niin tähän on ne keksiä vähän jotakin uutta kontenttia vähän tuohon videolle. Kauhavalla nähdään. Kollega tuli vasta. Junakin menee siihen. Tavarajuna. Tavarajuna.
nyt on heti kunnon mättöä roussista taas tota. Hyvä oli. Tätä odotetaan. Tyhjää on. No niin, Kauhavan rollsis täällä. Tuli syötyä rollskanaa, oli hyvä. Hyvä satsi. Näin on. Lidliin käymään. Katsotaanpa, mitä täällä löytyy. Täällä on kaikenlaista mukavaa. Mukavaa katseltavaa. Täältä mä oon löynyt parit parkut. Täällä taas Kauhavalla. Joo, tässä odottelen asiakasta ja 18 on lämmintä. Hieno ilma taas kuitenkin täällä. Tässä ja mitä radiosta tulee? Jaha, täällä tulee tuoton Afrikaa. Hyvä musa. Taas Pohjanmaalta ratissa, näin se on, Kristus nontaa.